Mikä on? Mulla ei oo aivoja. Onko sulla pukua? Mä en oo ennen matkustanutkaan ruumisauton kyydissä. Kannattaa matkustaa edessä. Pelasin meidän rahat. Onko sulla tapana tehdä tämmöstä enemmänkin? No. No mitä jos mä hoitaisin meidän rahat? Yöllä ranskalaisella on sama juttu. Frenchman, no brains. Sillä oli perhe ja kaikki ihan hyvin. Mami halusi Mersu. Tää on oikein hyvä Volvo. Turbo. Ehdostatteko sitä? Sitä on liikkeellä. Painu vittuun täältä tai mä tapan sut. Arto. Ei tästä mitään. Huomenta. Meillä on yhteinen bisnes. Älä pelaa enää mun rahoja. Mitä täällä tapahtuu? Pelataan venäläistä rulettia. Kuljetat raadat pois pelin jälkeen. Miten sä voit kuvitella, että mä luotan sua enää? Sä voit luottaa siihen, että mä pelaan aina, jos on mahdollista. The house wins. Thank you for playing. Sano joku numero. 8.